Paitsi että mulla on enää 10 minuuttia, 12 minuuttia aikaa vetää tää. Voi helvetti. 12 minuutin päästä kello on 12. Mene! Mene! Vittu, jes! Voi vittu, nytkö vasta? Voi vittu. No niin, nyt otetaan kuule kalkulaattori käyttöön ja katsotaan kuinka vitun monta attemptia meillä meni. Tai mulla meni. Mä veikkaan, että 2500. Meni, olisiko mennyt 2500 jo? Mitä sä veikkaat? Onko yli 2500? Niinku mitä? Yritystä. On. Yli 2500. Kello. Mulla. Mä veikkaan, että on yrityksiä 1000, eiku ei, 200, eiku mitään. Oho! 2100. 2100. Menee muuten aika lähelle toi suora. Nyt se on varmaan taas paikalla. En mä tiedä, että tänne tuli joku kaalu. 2066 yritystä. No, melkein lähellä. Tänne tuli joku kolmas tyyppi.